Hiassa olisi katastus tulossa ja ovi jää aina tuohon. Nyt että mikä se? Se ei liiku. Niin. Se on mennyt täältä läpi tuo rulla. Täällä on vaan metallin kappale vastassa, niin se jumittaa aina tuo. Tuo pitää hitsata ja lisäksi tuolla takalajassa tai tuolla etulajassa, niin siellä on reikä. Siellä näyttää olevat jotenkin savia. Ja sitten tässä on aika miehekkäät äänet, niin näyttäisi niinku se olisi tuolta poikki tuo putki tuolta yläkaaresta. Pakoputki, niin pitää vielä katsoa sen, että jos laittaisi kiinni ja täältä löytyy tämmöstä pientä lahovikkaa. En muista missään muualla täällä vielä on, mutta pitää vähän läpi näitä, niin ei ihan niin montaa merkintää tulisi siihen. Toki meillä oli vielä pinnapultti yksi poikki tältä eturenkaasta. Tämähän pitää vaan kans vaihtaa. Niin nuoko vaihtaa, niin se ehkä menee läpi. Täältähän muuten näkyy varmaan tämä. Ei se kunnolla näy, sitä pitää avata. Pitää katsoa tämä läppä irti ja katsoa, että mitä se on syönyt. Otetaanpa sieltä eka palanen pois. Tänne on edellinen omistaja laittanut jonkun pellinpätkän, mutta joka on vähän aikaa piätellystä, mutta eihän se nyt. Tuo ovi kumminkin painaa suhteellisen paljon. Pietän mahottomia. Ottaa vielä massa pois sieltä. Kaikki pyörii hiekassa. Sais tohon autotalliin valettua tuon lattian, niin sais joskus vähän paremmat senssit tehdä näitä. Ylläpää on massa. Akkukin loppu. Mutta tuohon se pitäisi nyt saada palanen hitsattua. Pitää varmaan hitsata tuohon ihan tätä vasten. Se rulla ei enää uppoa noin syvällä. Sitten jonkunlainen maali katsomassa siihen päälle. Katsotaanpa. Tää tuon kanssa keksii. Joo. Vähän vasaraa perä. Hyvä tullut. Koitetaan tämmöstä pikkusesta pellinpätkästä, jos sais sen verran hiottua tätä maaleja pois ja sopivan kokoisen tästä. Tarvii hirviä lappua tänne hitsit. Jaa, ehkä se pitäisi kiinnittää johonkin penkkiin, että voi hiuosta. Ja siis.
Tuonne lappu kiinni. Luulisi olevan katastuskonttorilla tyytyväinen, kun tulee ihan viimeisen päälle. Tätä on ihan turha ruveta koloamaan, kun tulee sitten se sauma näkyviin tänne sisäpuolelle, niin se tökkii siihen. En usko, että tuo muutama milliheitto tuossa haittaa mitään. Kyllähän tämä menee sitten yli siitä. Koitetaanpa hitsata tuo tuohon ja siirrytään sitten seuraavaan kohtaan. Otetaan tämmönen pultinpätkä maadotukseksi tuonne. Saadaan johonkin tää maadotus kiinni, mutta tahtoo olla vähän huonosti auto alla, kun on kaikki massattu. Sen verran vaikeasti, ettei oikein mistään saa maata muuten, niin pitää ottaa tuohon pellinpätkään kiinni maajoitus. Koittaa, että se saisi sillä maan. Mutta ennen ruvetaan hitsaamaan, niin käydään vielä syömässä, niin ei tarvitse heti lopetella. Laitan tonne tämmönen lisälappu vielä päälle. Siellä olisi lappu. Vähän tuolta pitää vielä parsia, mutta hiois sitä pikkusen vielä vähän parsis, ettei mene vesi niin helposti tuosta kaikkiin väleihin. Sitten vaan maalia perään. Onhan tuolla noita vielä ihan tehdä asti. Kannata liikaa jää vistelee yhtä. Hyvää yritetään, mutta priimaa pukkaa. Eiköhän se nyt toimi. No niin, se on maalastavainen valmis. Kyllä se nyt välttää. Siellä on nyt 2 teräslappua päällekin, että luulisi sen pysyy.
tämmösen väliaikaratkaisu oli edellinen omistaja tehnyt. Hyvin toimi sijassa, mutta tämä on niin ohutta peltiä, että ei ollut mitään pohjalla, niin sehän mennyt tuostakin läpi ja sitten jäi aina tuon oven rulla jumittamaan tuohon, kun se upposi liian syvälle. Ihan hyvä väliaikainen ratkaisu. Toivotaan, että tuo kestäisi vähintään yhtä pitkään tuo hitsaus. Koitetaan, mä löysin navetasta tämmösen hiekkapuhalluslaitteen ja koitetaan, että saatais vähän tuota ruostetta pois tuolta. Aika hyvinkin lähtee tuo ruosta. Saa vaan pintaruostetta mikä täällä on. Niin. Enimmät saadaan korjattua. Sitten täällä oli tämmönen, mistä lähtee maali irti. Veitään tohon väliaikaisesti spraymaali tohon kohdalle. Kyllä sieltä lähti semmoista pintaruostetta pois. Laitetaan väliaikaisesti sinne maaliin ja tästä hiuaa varmaan kunnolla, kun jossakin vaiheessa maalaa tämän auton. Niin. Laitetaan vähän suojaksi pikkusen penkkiä tuohon. Se maali ei tarvitse mennä ollenkaan. Sille vähän tuota teräsarjaa ja katsotaan sitten, laitetaan siihenkin joku pintamaali tänne laitaan sinne minne se tarvii sen. Pikkusen, ei mulla nyt muuta ole mustaa, mutta saa nyt vähäksi aikaa välttää. Veitän tuohon vaan näön vuoksi pikkusen sitä mustaa, niin eipähän ainakaan leviä tuo ruoste. Pitää sitten paremmin korjata, kun saa ton tallin kuntoon ja pääsee maalaamaan tää autoa.
korjailee sitten loput täältä. Oho. Meni vähän liian alas. Ei taho pysyä tämä oranssiteippi, mutta kyllä se vähän se suoi. Kato maalipinta olleen niin huono, että... No. Koitetaanpa sitten siihen päälle vähän maalia. Kyllä nyt alustavasti. Heitään kohta toinen kerros. Tuonne alaossaan niin laitetaan tämmöstä pensselimaalia. Koitetaan, jos tällä saataisiin edes jonkunnäköinen sitä. Tullut käytettyä tätä ananosa vehkeeseen, joka tämä kestää suhteellisen hyvin täällä ulkoilmaisen. Jos se kestäisi tuota suolapaskaakin, tuskin siellä oikein mikään taho kestää täällä Suomen teille, täällä suolataan niin paljon. Sitten on täällä Palakissa tämmönen mystinen rako. Mä en tiedä mistä tämä on voinut edes muodostua tänne, mutta... En mä tiedä, pitäisikö tuohon hitsata vaan lappu päälle. Voisi olla ehkä kaikista helpoin, tarvitse ruveta mitään soveltamaan. Hiiois enimmät pois ja hitsais lapuu siihen. Sitä vanhasta hyllyvärkistä niin on hyvä tehdä palasia. Vielä hiotaan maalit pois. Otan vielä ruosteet tuossa alapuolelta, että tarttuu johon. Se näkis jotain. Joo.
Eihän se jotenkin tonne saa. Jaa, mä sain hiekkaa tonne maalikerrokseen. Jos on vielä. Ei se onnistu. Tää vetää maski päähän ja mennä vähän lähempää hitsaan. Pakko saada tuota koneetta vähän tänne päin. En muuten pääse tonne väliin ollenkaan. Siitä se rupeaa kehittymään. Pikkuhiljaa. Tää vielä vähän hiua ja parsia tuosta ja sitten käytän tätä niin pitkän maajoituksena tätä nokkaa täällä kuin mahdollista. Ja sitten lopussa rälläköin sen pois ja itse vedän ton päädyn tosta. Tästä katsoo mihin se maajoituksen saa. Kyllä tämä ehkä katastuskonttorilla kelepaa. Oi voi. No, nyt on lappu siinäkin. Äkkiä maalia päälle ennen kuin alkaa ruostumaan. Onhan näitä paikkoja vielä. 2 valmista ja tuo on vielä jäljellä. Ainakin sitten tuo etunurkka tuolta. Kyllä sitä vaan riittää. Kyllä tuli hyvää. No niin kuin olisi joku ite tehnyt. Sitten pitäisi hyökätä vielä tuonne toiselle lajalle. Tuo pakoputki saa jäädä ensi kertaa. Mulla ei ole nyt vehkeitä siihen. Tää varmaan pätkästä tuo pakoputki sitten tosta liitoksen kohdalta poikki ja tehdä koko tuo loppuosa uudestaan. On kumminkin niin huonossa kunnossa, että sitä varmaan auta paljon säästellä. Tää on vähän tuosta mallia ja saa uuden siihen paikalle. Nämä alakupätkä on ihan hyvän näköinen. Kohtuullinen. Ja etulaitahan on. Onhan tämä kyllä hyvän näköinen. Täällä on puoli isänmaatakin mukana ja aivan hirveästi maata tuolla. No. Tässä on ainakin peltiä. Kyllä täältä jotenkin antoi periksi tästä. Tässä ei varmaan oo peltiä. Täältä ottaa tämä lappu irti ja alkaa sitten hiomaan tätä kerrostumaa tästä pois. Vähän muuten ei kyllä mene leimalta läpi ikinä. Voi voi. Jospa näitä hirveästi enää ois. Muovit eestä niin ei sulaa ja nähdään jotakin tänne alla. Onhan sitä paskaa täällä muovinkin sisällä aika reippaasti.
Tuon verran tuli tuolta muovi sisältä. Siellähän sitä maata on. Aika paljonkin. Täällähän tätä riittää. Ei ihme, jos pientä ruostetta voi olla havaittavissa, kun täällä on puoli maapalloa tänne kuraläpää alla. Sieltä koettaa paineilma laittaa pois, niin. Tämän verran maata sieltä löytyy sisältä. Yllättävän paljon kertynyt. Mä katsoin, että tää on vähän epämääräisen näköinen ja antaa pikkusen periksi. Sitten kun rupesin ottaa pois, niin siellä on ureetaani sisällä. Saa nähdä mihin asti täytyy tää vaihtaa. Näköjään se täällä on koko tämän palakin alaosan matkalta. Tää pois. Ei se auto. Alussa näytti ihan siistiltä, mutta tämäkin levisi ihan käsiin ja tää se pitää ottaa kanssa. Lähtiköhän tuon teräslaikalla paremmin? Ensi alkuun. Sitten keksitään vielä keino saada nää ureetaani pois, mutta poltetaan koko auto. Täälläkin koittaa kaapia näitä veksiä täältä. Joo, taas sitten vielä vähäs.
millähän me aloitetaan sitä kaavinta. Koitetaanpa, että saatais kuonavasaralla vähän vähemmäksi tuolta. En tiedä auttaako tässä muuko. Tälläkö jää vähän tää peltiä pois. Tää on täältä kovaa jotenkin. Riittäis varmaan kun tuosta leikkäis peltiä pois. Joku 15 senttiä ja siinä on joku 4 sentin loppu. No ei kaukana ois. Varmaan jollakin 15 ja 4 senttiä. Toi joudut tekemässä. Tommonen tuo. On vähän lämmin. Tänne hitsataan aikaa täppä kiinni ja tuonne ja sitten lähdetään paukuttamaan sitä vaan muotoos. Vähän varmaan jotenkuten muotoonsa menne. Aina on joskus muotoonsa löytänyt, että niitä tarpeeksi jaksaa takuu. Nyt sitä alustavasti jo vähän hitsailtu tuohon kiinni ja tää vielä vähän hiua ja hitsataan lisää. Kyllä se luultavasti vähän parempi on kyllä pelkällä massalla ja uretanilla. Jospa se menis katastuskonttorilla läpi tuokin. Ja ettei löytyisi enää muuta kuin tuo pakoputki. Taitaa jää toiseen kertaan kuin yhtä ossa. Mutta koitetaan. Taikaa vielä tämä tästä loppuun. Ehkä tämä tästä. Nyt on kaikki muu paitsi pakoputki paikattu, mitä nopeasti löytyy tästä. Ja ne saa nyt vähän aikaa välttää. Pitää sitten varsia myöhemmin lisää.